Tuota niin, täällä sitä ollaan ja Pemaria pitäis rassata. Mistä sitä aloittais? Tai jos totta puhutaan, niin tällä kertaa ei varsinaisesti edes Pemariin kosketa, vaan tutustutaan tähän kiinalaisten tekemään turpoon. Ensimmäiseksi puretaan koko kampe, jotta nähdään mitä se on syönyt ja tarkistetaan siipien kootkin, että nähdään pitääkö myynti-ilmoitus paikkansa. Ensimmäisenä irti lähtee kompressori kotelo, joka on kiinni 6 M8-pultilla. Tämän jälkeen hukkaportin kello. Ja sitten päätykappale, jossa on kiinni hukkaportin läppä. Hukkaportin reikä näyttää, mikä säädetään kokoiselta, joten mitataanpa ensin, minkä kokoinen se on. Hukkaporttihan ei varsinaisesti ole mikään tehorajoittava tekijä, mutta jos on liian ahdas, niin ahdot saattaa nostaa liian korkealle tai muuten vaan aiheuttaa hallitsemattomat tahtopaineet. Näyttäisi olevan 18 milliä. Sitten hukkaportin läppä. Kiitos kamera, kun tarkennat niin nopeasti. Ja se näyttäisi olevan 32 milliä. Eli siinä näyttäisi olevan hyvin varaa työstää reikää hieman isommaksi. Tämän jälkeen irrotetaan pakopesäturposta. Se on myös kiinni 6 pultilla. Ja noin se irtosi. Tämän jälkeen päästään mittaamaan itse siipikoot ja verrataan niitä ilmoituksen, että pitääkö se paikkaansa. Ensin kompurasiipien koko. Ja tämän jälkeen pakosiipien koko. Nämä mitataan sekä sisääntulon että ulostulon kohdalta. Ja siinäpä näkyy koot. Tässä vielä ilmoituksesta otetut tiedot. Aika hyvin näyttäisi pitävän paikkansa, paitsi jostain syystä pakosiipien ulostulo alkaa siihen pian aivan paikkaansa. On nimittäin perusteella näin vaikuttaisi, että kun 400 hevosvoimaa voi olla aika nihkeä lukema tälle ahtimelle. Koska kompurakotelo ei tuossa kiiltävässä ulkoisuussa oikein miellyttänyt meitä, maalataan se ensimmäiseksi mustaksi. Jostain syystä kiinalaiset pistävät myös siihen päälle varastoöljyt, joten se täytyy putsata ensimmäiseksi. Mä jälkeen kotelo karhennetaan, jotta maali tarttuisi siihen kunnolla. Tässä näkyy myös minun putsaavan itse pakopesää sen työstämistä varten. Ei muuta kuin maalia päälle. Tällä kertaa painamme ihan perusmattamustaan maaliin suoraan spraypurkista. Riittänee tähän tarkoitukseen. Kompurakotella tuskin niin kuumana käy, että tarvitsemme kuuman kesto maaliin.
ja sitten pakopesän työstö. Ensin hahmotellaan tussilla noin 5 miljoonaa isompi reikä, jotta nähdään kuinka paljon sitä pitäisi työstää. Noin, eihän sitä nätti tullut, mutta eiköhän sitä näe, mitä pitää tehdä. Tämän jälkeen työstö tapahtuu peruspainelman virralla ja karpitin terällä. Tämä ensimmäinen terä ei oikein häviä ollut, joten täytyy vaihtaa paremmin. Tasoitan myös siirtymään pakopesän puolelta, josta pakokaasut pääsivät helpommin hukkaporttiin. Viimeisenä muotoilen myös itse pakopesää, jotta se istuisi paremmin laippaan, jota käytämme. Ja näyttää ihan se nyt istuu. Sen jälkeen kunnon putsaus, ettei mitään työstölastuja jää sisälle. Tällä kertaa käytän ihan vaan jarrucleaneria ja tinneriä putsaamiseen. Sekä toki paineilmaa. Ja mitataanpa reijän kokonaan. Ja se on 24 milliä, eli noin 4 milliä isompi, mitä oli lähtökohta. Tämä jättää hyvin vielä varaa itse läpäälle tiivistyäksi. Sen jälkeen katsotaankin itse läppää. Jostain syystä läppä näyttäisi mahtuvan aukeavaan muutaman millin ulospäin. Mutta tehdään itse koteilla vielä hieman tilaa, että se mahtuisi aukeavaan enemmän. Tähän käytetään myös samanlaista karpititerää, mitä aiemmin. Liian syvää reikää ei voi tehdä, jotta se menisi läpi itse kotelosta. Ja noin saimme muutaman millin lisää tilaa auki. Ja putsaus siihenkin, ettei mitään lastoja jää sisälle. Tämän jälkeen ruvetaan kasaamaan itse turpaa. Takalaipan ja pakopesän välinen liitos ei oikein vaikuttanut minusta tiiviiltä. Tästä syystä laitan hieman pakoputkitahnaa väliin, että se varmasti tiivistäisi kunnolla. Normaalisti merkijahtimen kanssa ei tarvitsisi tehdä tätä, mutta koska kyseessä on halpa kiinanahne, teen tämän kaiken varalta. Kiristysmomentin avaimella. Tämän jälkeen ahtimen keskiosa pistetään pakopesän paikalleen oikeaan asentoon. Thank you.
Pakopesän kiinnityspulttia ei pysty kiristämään momenttiavaimella ja täytyy turvautua näppituntumaan. Pumpurakotelon välinpiste, mihin on tiiviste liimaa, jotta sekin pitäisi kunnolla. Myös kiinalaiset olivat alun perin pistäneet tähän väliin silikoonia, eli hekään eivät luota omiin tekosiinsa. Tässä vaiheessa käytän kompurakotelon pienet kiinnityspultit auki ja pistän niihin kirjanlukitetta. Tämä siksi, koska joku internetissä kertoo, että nämä pienet kiinnityspultit tahtovat aina aueta itsekseen ja tuhota siten koko ahtimen. Ja sitten itse kompurakotelo kiinni oikeaan asentoon. Ja toki myös hukkaportti. Laitan pultteihin hieman kierrelukitetta, koska jostain on vain pultilevat on varattu läpi sisällä tästä. Kierrelukitteen pitäisi jostain ilmanvuotaminen läpi näiden reikien kautta. Ja kiristysmomentti avaimella. Viimeisenä vielä löytyy. Ja siinä olisi valmis ahdin asennettavaksi paikalla. Seuraavassa osassa tehdäänkin turpolle öljyletku sekä myös nestekielto.